on 12. ainoa, joka käyttää Opeli. Oi joo, nyt lähti sitten niin, että pyörii. Siipi jää pahaan paikkaan. Siinä on siipi todella pahassa paikassa. Saa nähdä, kuinka tästä rohkeasti, kerta kaikkiaan rohkeasti Clary tuosta tulee takaisin. Mutta näin siinä käy vaan, että Claryn kisa päättyy lievään ahnehtimiseen. Hän oli kilpailussa toisena Hülkenbergin takana, mutta rohkea on tämäkin kaveri, mutta ehkä hän tietää, että sieltä ei tule auto. Se on hyvä, että rata saadaan puhtaaksi. Tästä se lähtee jo tässä vaiheessa. Ilmeistä on, että siinä oli päässyt ohi jo Jelmeri hänestä. Ja sen vuoksi Clary